Kuopion raatihuonekomeille. Ja sen merkiksi, että on saavuttu Kuopion torille ja ollaan saapumassa ensimmäiseen adventtiin. Joulukuusikin on tuotu koristeeksi jo tähän Kuopion torille. Sää on lumisateinen, vähän räntäsateinen, nolla keli on selvästikin. Lunta on erittäin vähän, täällä ei voi vielä hiihtää. Kajaanin seudulla on ensilumen latuja mahdollisuus hiihtää ja Lapissa sitten vähän paremmin on jo latuja päästy avaamaan. Siellä on jo monin paikoin reilusti jopa ennätyksellisesti lunta. Täällä on Toriparkin remontti saatu erittäin valmiiseen vaiheeseen. Erittäin pienelle alueelle enää rajautuu Toriparkin työmaa ja selvästikin Toriparkki oli avoinna ja siellä oli tilaa tuossa, kun saavuin rautatieaseman ja raatihuoneen suudesta torille Hanna Partasen kojulla ja siinä on selvästi liiketoimintaa käynnissä Kalakukkoleipomon kojulla. Ja sitten Snacktori on avoinna. Siinä on sekä sisägrillikioski että muutamia ulkopöytiäkin. Ja muutenkin tori on oikein tyylikkään ilmeen saamassa perusteellisen remontin jälkeen.